Päivämeikissä valitaan usein heleät ja neutraalit sävyt silmämeikkiin. Vaaleat helmiäisluomivärit on niitä, millä saadaan valoa silmiin ja tummilla luomiväreillä saadaan sekä syvyyttä että muokattua omaa silmän muotoa. Luomivärin valinnoillakin saadaan korostettua vielä silmiä. Eli rusehtavat värit on niitä, mitkä korostaa sinisiä silmiä, ruskeat persikat ja oranssin sävyt. Vihreitä silmiä korostaa rosa ja violetin sävyt ja ruskeat silmiä korostaa violetin eri sävyt. Ja meidän mallilla on siniharmaat silmät, joten me valittiin rusehtavan sävyinen silmämeikki. Eli ensin tällä litteepäisellä luomivärisiveltimellä laitan tätä vaaleita helmiesluomiväri ihan koko luomelle ja sitä saa mennä tänne kulmaluulle asti. Sen jälkeen otetaan tämmöinen pyöreäpäinen häivytyssivellin ja siihen tummempaa luomiväriä. Ja suurin osa aina väristä otetaan ensin pois, koska sitä on helpompi lisätä sitä väriä, kun sitä taas häivyttää sieltä silmämeikistä. Ja nyt tässä luomivakovaarjostusmeikissä aloitetaan laittaa sitä tummempaa luomiväriä tänne luomivakoa ja ulkonurkkaa puolikuun muotoa. Ja sieltä häivytetään sitä sinne keskemmälle katsotaan mihin asti se tulee, tulee se luomiväri. Ja ne on tosiaan tärkeä, tärkeä häivyttää yhteen ne kaksi luomiväriä, ettei jää, ja rajaa sen tumma ja vaaleen väliin. Ja sitten me pistän vielä vähän tummempaa luomiväriä ihan tuonne ulkonurkkaan. Ja nyt kun luomivärit on laitettu, niin voidaan siirtyä silmien rajaukseen.